Suomessa itsemurhan tehneistä 3/4 on miehiä. Yleinen asevelvollisuus koskettaa vain miehiä. Sanna Marinin johtaman hallituksen ohjelmassa sana tasa-arvo esiintyy peräti 68 kertaa, kun edellisen Juha Sipilän hallitusohjelmassa mainintoja oli vain 6. Mutta onko tämä hallitus laiminlyönyt miesten tasa-arvokysymykset? Tasa-arvoasioista vastaava ministeri Thomas Blomqvist, mitkä ovat erityisesti miesten näkökulmasta 3 keskeisintä tasa-arvo-ongelmaa tämän päivän Suomessa? No, on, niitä on kyllä ehkä jopa enemmän, mutta jos valitsisin 3, niin varmaan tämä, että miehet, nuoret miehet, myös vanhemmat, helpommin syrjäytyy yhteiskunnassa. Siinä on asunnottomuudessa miehet on yliedustettuna, kuten myös itsemurhatilastossa, pitkäaikaistyöttömyydessä, niin ehkä ne ovat keskeiset, että syrjäytyy. Sitten toisena voisin mainita sen, että eliniän odote on miehillä lyhyempi, ja sitten ehkä kolmantena tämä ehkä miehiin kohdistuvat odotukset, että miehen rooli on tavallaan niin kuin kapeampi kuin naisen rooli, että odotetaan miehiltä, että ne käyttäytyy tietyllä tavalla, ja se ehkä luo sitten paineita myös etenkin nuorille miehille. Millä tavalla tuo rooli on kapeampi? Voisitko vähän tarkentaa? No, ehkä nämä asenteet edelleen meidän yhteiskunnassamme ovat sellaisia, että miehen pitää olla vahva, miehen pitää ottaa vähän riskejä, ja mies ei hae apua, vaan pärjää itse kaikista asioista ja ongelmista, mitä nyt eteen tulee elämässä. Niin ehkä se rooli on niin kuin aika vahvasti vielä meillä sellainen odote, että mies käyttäytyy tällä tavalla. Mainitsit tuossa myös miesten tekemät itsemurhat, ja tilastojen mukaanhan itsemurhista 3/4 on miesten tekemiä. No, hallitus on julkaissut tasa-arvo-ohjelmansa, mutta siinä ei ole mainintaakaan näistä miesten itsemurhista. Miksi näin? No siis tasa-arvo-ohjelma ja tasa-arvotyö ylipäätänsä, niin sehän koskettaa kaikkia, sukupuolesta riippumatta, miehiä, naisia ja muun sukupuolisia. Varmaan sen takia, että itsemurha, niin se on sitten, jos sellaiseen tilanteeseen mies tai henkilö ajautuu, niin se on monen syyn seuraus varmaankin. Ja siihen yritetään sitten niin kuin hakea ratkaisuja näihin syihin, taustasyihin siihen, että näin käy aivan liian monelle ihmiselle Suomessa, että sitten itsemurha on se lopputulema, niin yritetään vaikuttaa niihin ennaltaehkäisevästi, jotta nämä itsemurhat vähenisivät Suomessa. Et varmaan se on niinku se lähestymistapa ollut ja on. Niin, sitten puhutaan tietysti yleisestä asevelvollisuudesta, joka Suomessa koskee edelleen vain miehiä. Miten tämä on perusteltavissa tasa-arvon näkökulmasta? No, perinteisesti Suomessa on katsottu, että tavallaan tasa-arvolaki ei ulotu asevelvollisuuteen, mutta tänä päivänä toki on myönnettävä, ja varmaan aika yleinen näkemys myös yhteiskunnassa on, että myös asevelvollisuutta on kehitettävä tasa-arvoisempaan suuntaan. Meillä istuu nyt parlamentaarinen komitea, on tällä kaudella istunut ja miettinyt, että miten asevelvollisuutta voisi kehittää. Ja muun muassa nyt sen lopputulema on, että muun muassa kutsunnat nyt ulotetaan koko ikäluokkaan, että kaikki saavat kutsunnan. Mutta se on vielä ratkaisematta, että miten sitten itse asepalvelus, siitä tehdään tasa-arvoisempi. Ja sitten tietysti se iso kysymys, että miten voidaan tehdä siitä tasa-arvoisempaa, että nythän tämä velvollisuus koskee nimenomaan mies
sukupuolisia, eikä se, niillä naisilla on vapaaehtoinen mahdollisuus osallistua asevelvollisuuteen tai suorittaa palvelusta, mutta se on vielä ratkaisematta. Mutta tärkeää minusta on, että kuitenkin ollaan otettu askelia eteenpäin ja tasa-arvoisempaan suuntaan. Pidätkö perusteltuna, että tätä järjestelmää muutetaan tulevaisuudessa tasa-arvon näkökulmasta? Kyllä, pidän sitä tärkeänä, että sitä kehitetään edelleen, koska meille Suomessa tämä maanpuolustustahto on erittäin tärkeä. Se on korkealla, mutta jotta se pysyisi korkealla, niin tämä koko järjestelmä pitää olla sellainen, että myös nuoret sukupolvet pitävät sitä niin kuin oikeutettuna, oikeudenmukaisena ja niin kuin hyvin tähän aikaan sopivana. Ja siinä meillä on kyllä minun mielestä kehittämistä. Mikä olisi omasta mielestäsi paras malli, sellainen, jossa yhdistettäisiin myös tämä suomalaisten vahva maanpuolustustahto plus se, että me tarvitsemme vahvan asejärjestelmän? No, mulla ei ole sitä mallia valmiina, eikä se oikeastaan kuulu myös mun vastuualueelle, että se on tietysti yhteistyössä puolustusvoimien ja puolustusministeriön ja muidenkin hallinnon haarojen kanssa tehtävä työ, ja juuri tämä mainitsemani parlamentaarinen komitea, joka istuu ja on miettinyt näitä asioita, ja se niin kuin siltä pohjalta minusta olisi järkevää jatkaa tätä työtä, että parlamentaarisesti mietitään ja yritetään löytää toimivia ratkaisuja. Nyt tähän mennessä ei ole löydetty niin kuin mitään sellaista aivan uutta mallia tämän nykyisen järjestelmän tilalle, joka olisi toimiva, mutta sitä työtä nyt pitää vaan jatkaa ja miettiä, että miten pystyt niin kuin täyttämään sekä tämän maanpuolustustarpeen, että myös sen odote, mikä nyt erityisesti ehkä nuorilla sukupolvilla on, että tasa-arvoisempaan suuntaan pitää mennä. Viittasit tuossa aiemmin tähän tasa-arvolakiin, ja siinä tosiaan erikseen todetaan, että vain miehiä koskevaa asevelvollisuutta ei pidetä sukupuolisyrjintänä. Teillä on hallituksessa julkaistu myös tällainen tasa-arvopoliittinen selonteko, jossa pohditaan näitä asioita tulevaisuuden näkökulmasta. Siinä viitataan myös vähän mahdollisuuteen muuttaa tasa-arvolakia tulevaisuudessa tältä osin. Kannatatko tätä? No siis tietysti seison sen takana, mitä tässä selonteossa sanotaan, koska se on mun johdolla valmisteltu ja laadittu. Ja nyt sitä käsitellään täällä eduskunnassa. Ja minusta siinä pitää edelleen jatkaa sitä parlamentaarista työtä. Mutta mitään valmista malliahan sielläkään ei ole siellä selonteossa, eikä mulla ole sitä. Mutta ilman muuta pitää jatkaa tätä tasa-arvotyötä myös asevelvollisuuden ja puolustusvoimien osalta. Mutta tasa-arvolain muuttaminen ei taida olla tällä vaalikaudella enää ei tällä kaudella, mutta minusta koko tasa-arvolaki ehkä muistakin syistä, tai ehkä erityisesti muista syistä, olisi paikallaan uudistaa, koska se on niin kuitenkin aika vanha laki, ja sitä on täydennetty ja osittaisuudistuksia ollaan tehty, ja ehkä olisi paikallaan nyt sitten ensi kaudella, mutta sehän sitten seuraava hallitus ratkaisee, mutta minun näkemykseni mukaan olisi harkinnan arvoinen asia, että kokonaisuudistus tämän tasa-arvolain osalta, mukaan lukien tietysti sitten nämä näkökulmat, kohdat myös. Puhutaan lopuksi vielä tällaisesta asiasta, kun sosiaali- ja terveysministeriön alaisuudessa toimii tasa-arvoyksikkö, joka keskeisesti vaikuttaa siihen, minkälaista tasa-arvopolitiikkaa tämäkin hallitus on tehnyt. Vielä kesällä tässä yksikössä työskenteli 18 naista eikä yhtään miestä. Nyt tilanne on vähän muuttunut niin, että naisia on 13 ja miehiä 1. Miten arvioit, miten uskottavaa tasa-arvopolitiikkaa tällainen yksikkö voi tehdä, jos toisen sukupuolen edustus on näin paljon isompi kuin toisen? No totta kai siinäkin olisi hyvä, että olisi tasaisempi sukupuolijakauma, mutta ehkä kaksi asiaa kuitenkin, niin ensinnäkin
olen ymmärtänyt, en ole ollut mukana näissä rekrytoinneissa, enkä vastaa niistä, mutta siellä aina kun haetaan johonkin virkaan, niin sinne hakijoiden joukossa on aika ihan vaan muutama mies, jos ollenkaan. Ja sitten aina, sen olen nyt tietysti kysynyt ja tarkistanut, niin valintakriteerit ovat selkeät ja valitaan aina parasta. Mutta silti toivottavaa tietysti olisi, että sukupuolijakauma olisi tasaisempi, mutta ehkä siihen myös nyt haluan vähän korjata, että tietysti politiikkaahan johtaa hallitus, ja se politiikka, mitä toteutetaan, niin se määritellään hallitusohjelmassa, tasa-arvo-ohjelmassa, ja sitten tasa-arvoministeri vastaa siitä, ja sitten tietysti virkakunta valmistelee ja toimeenpanee asioita, mutta tietysti politiikasta päättää kuitenkin sitten istuva hallitus aina, mutta silti. Toivon, että seuraavan kerran, kun johonkin virkaan haetaan henkilöitä, niin myös miehet jättäisivät hakemuksia ja että löytyisi myös päteviä ja miehiä, jotta voitaisiin saavuttaa vähän tasaisempi sukupuolijakauma. Mutta kiintiöpolitiikkaa ei tähän yksikköön pysty soveltamaan? No siis eihän me missään muuallakaan, paitsi kiintiöt on paikallaan silloin, kun valitaan luottamustoimeen henkilöitä, mutta jos johonkin virkaan haetaan, niin valtion virkaan, niin siinä täytyy olla se, että selkeät kriteerit ja aina se, että valitaan paras hakijoista. Eikä sen takia niin kuin kiintiö sovellu siihen, mutta aina kun nimitetään joku komitea tai työryhmä tai mitä tahansa, joka koostuu niin kuin, kootaan yhteen eri niin kuin hallinnon aloilta tai taustaryhmistä tai mistä tahansa, niin silloin kiintiöt ovat paikallaan, että 40% vähintään olisi siellä edustusta. Hyvä. Kiitos haastattelusta, ministeri. Kiitos.